Take 3. Viidettä päivää kaverien kanssa jo otettu on tuimaa. Ei ihmistä ole luotu juomaan näin paljon viinaa. Mutta minkä teet, jos välipäivä pelottaa? Synkän talven Suomeen en tahdo tarpomaan. Viina pirui jo kuutta päivää olalle koputtaa. Isua miestä tässä jo alkaa hieman surettaa. Mutta suruun auttaa viinan baarin tiskilt saat. Muutama bisse sinne tänne huomenna uudestaan. 7 päivää sellin baaris muija jo valittaa. Kampeet pakaneena tuolla taksia odottaa. Harmittaan homma, mutta viina parantaa. Tuos naapurin Pirkko olis valmiin mua lohduttaa. Panematta ollu on jo viikon suuta kostuttaa. Pilkun jälkeen Pirkkoa lähden koti jo tuikkaamaan. Mikä siinä onko, ei mun mulkku seisukkaan. Alkaa tässä itteäkin nyt pikkuhiljaa huolettaa. Huolta juuriita vaimon kanssa mieltäni masentaa. Hirttoköysi kehin ja tuolia ostamaan. Kannattiko pulloon tarttua tunnelissa valon nään? Viina veti suoraan kuoppaan nurmipeite lämmittää. Nurmipeite lämmittää.